tästä kaikille ennen tästä nukkumaan menoa, niin oikein mukavaa viikonlopun alkua kaikille, että sehän alkaa jo viikonloppu tuloillaan tästä sitten. Viikonloppu pärähti käyntiin, ihan kohta alkaa viikonloppu. Mitäs on viikonlopun suunnitelmissa? Onko mitään tiedossa, mitään ekstraa viikonlopulle? Joo, tästä meikäinen kohta hipsii nukkumaan ja ennen sitä kiitän lahjoituksesta. Tuli kahvia, juhlamokkaa, kiitoksia. Juhlamokkaa on tervetullutta. Kiitos lahjoittaneelle juhlamokasta. Ja sitten vielä salmiakki suklaasta. Oikein kunnon Fazerin sinisestä. Kiitoksia. Ja kiitoksia sitten aakkospussista ja vielä tällaisesta Remit. Fazerin Remi Hevipussi, kiitos näistä lahjoittaneille näistä sitten. Oikein iso kiitos noista ja vielä tähän loppuun vielä iso kiitos tällaisesta herkusta kuin ES. Näihin kuviin ja tunnelemiin. Joo, semmoset pörähti tänne ja alan tästä itsekin sulistelee sinne. Nukkumattia kattelee, että mitä se nukkumatti, minkälaiset unet se tarjoilee se nukkumatti. Taas tälle yölle sitten jo. Mitä sillä olisi tarjottavaa, niin lähdetään katselemaan tästä, että mitä se nukkumatti tarjoilee. Vai tarjoileeko se yhtään mitään? Sitten, että sellaista. Mutta ei tässä mitään. Kaikki on ihan 5/5 ja lähdetään tästä sitten. Kohta viikonlopun viettoon. Oikein rauhallista viikonloppua taas kaikille. Semmoset. Ja kiitos vielä lahjoittaneille oikein kovasti. Ei muuta kuin tsemppiä tulevalle viikonlopulle. Viettäkää rauhallinen ja hyvä viikonloppu. Meikäläinen sunistelee nukkumaan. Sois yöt kaikille ja ei muuta kuin näihin kuviin ja rauhallisiin tunnelmiin. Jos sä näkee.